Löytyykö se toinen poika? No, tuossa siis salissa. Ja siellä milloin meitä on laittanut jotain valvoa kalustoa siihen. Me ei tiedä, missä työ haluat tehdä. Millainen oli palata kouluun? Oli kiva palata kouluun. Härö fiilis tietenkin ajaa autolla tuohon pihaan ensinnäkin. Ennen tultiin pikku chigällä, mutta heti löytyi vanha toi kaappi, missä oli mun koulukirjat ja kamat päiväsäilyssä numero 104, kenenköhän lienee. Mut kiva palata kouluun ja tuttu ruokalan tuoksu leijailee nenään. Ja nyt ruvetaan tekemään soundcheckia ja illalla sitten keikka. Onks iho kananlihalla? No kyllä jännittää tosi paljon. Me otettiin vielä semmonen pieni suutarilla sightseeing tuossa, ajeltiin autolla kaikki vanhat mestat ja tuli oikein semmoset hyvät perhoset vatsaan. Mihin toi leima oikeuttaa? Me päästään täällä niinku sisään sit illalla, kun me tullaan tänne. Odotatteko keikkaa innolla? Joo, mä oon ainakin suuri fani. Mikä Rasmuksessa on parasta? No en mä tiedä, ainakin kun sitä on fiilistellyt silleen pienempään ja tälleen. Niin. Eikö enää nykyään? No ei sillä nyt ole tullut mitään uusia kauheasti, niin silleen ei nyt niin paljon. Silloin kun Rasmus veti tän ensimmäisen keikan, niin minkä ikäisiä te silloin olitte? En mä tiedä, en varmaan oltu vielä synnytty. Me oltiin silloin synnytty. Oltiinko? Oltiin. Niin, niin 15 vuotta sitten. Vähän siistiä. Onko teillä joku hyvä kysymys, mitä voisi esimerkiksi Laurille esittää tässä, kun menin sitä haastattelemaan? Joku, mikä on pahin juttu, mitä sä oot tehnyt täällä? Joku sellainen? Niin. Joo, mä oltiin tässä en. Pahin juttu, mitä sä oot tehnyt ikinä täällä? Me oltiin aika kilttejä poikia, täytyy sanoa. Me osattiin kyllä ehkä yllättää kanssa oppilaat ja opettajatkin aina välillä. Siinä.